Tää on todellakin AK. Okei, tässä on tulossa paras potia. Ei oo, tulos hyvä. No se voi olla silukka tai sitten se voi olla aamu. Teidän pitää arvata, mutta kyllä te kohta, te tiedätte kyllä kohta. Sulla on kuten reikä. Siis kun taas on sleitti. Ei. Ei oo. Stilteltä. Noniin, mutta on hyvä. Tarkoitan. Asima. AK Safety. Ei AKssa asima. On. Mulla on semmonen. Okei, okay, tää vaatii lisää väriä selvästi. Eikö toi hobble? Joo. Aamuille hobble. Blue Royal. Okei, tää on se. Ei oo, tää kyllä vastaa. Sä et yliäkään saa piirtää. En mä osaa piirtää, älä huoli. Miks te ette käytä noita suoria viivoja vaan vaikka? Toi on vittu se. Se on pakko olla se. Mä en tiedä sen nimeä. Siis okei, okay, miettikää tää väriä nyt ennen. Rilengene. Rosberry Lengene. Ei oo silu. Desso Code Red. No, no. Oikein. Tää oli kaikista helpoita. Niin oli. Mä en tiedä mikä on Desso Code Red. Mä en muistanut ton nimeä. En mäkään tiedä, mitä tuon skinia on olemassa.